Hei vain ja tervetuloa uuden videon pariin. Me ollaan jälleen kerran täällä salilla. Tällä videolla mä tuun esittelemään teille vähän meidän taloa, mut ihan ekaksi treenataan jalat alta pois. Mutta cameraman is in the building. Täällä on vähän liian pimeätä kyllä nyt. Defoide, hyvä, että vihaa sunhan ammattilainen mukana. Joo, kato, kun nyt on heti paljon parempi. Sä haluut ton? 3-1. Jostain syystä aina kun meillä on jalkatreeni, Joeli on jossain. Hänellä on jotain menoa. Oli se duunijuttuja, oli se harrastuksia, niin Joel on jossain. Yleensä silloin Christopher on hyvä ystävä, hän hyppää mukaan jalkatreeniin. Ei tarvitse sitä ihan yksin tehdä. Lämmitellään jalkareeniin, lähdetään reenaan, mutta me ei tällä videolla ota hirveästi nyt treenimatskua, koska sitten tässäkin tulisi ihan treenivideo. Jos te haluatte nähdä lisää treenimatskua, niin laittakaa vaan kommenttia alle, niin mieluusti kyllä kuvataan. Tää pidetään tämän videon pääpaino siinä asunnon esittelyssä ja lähdetään reenaan. Täällä on tosi kuuma, aurinkoista, kiva kesäpäivä. Nyt nokko kohti kotia, nähdään varmaan siellä. Eikö? Let's go. Arttu on tuolla. Arttu niin kuin miettii tai pohtii sitä, että onks tää fleksaamista ja onks tää... Ei tää oo! Se samalla tuntuu silleen, että hei kattokaa mitä mulla on. No mut jos saa 510 kysymystä päivittäin, että tekisitpä tämmösen videon, siis niin... mieluusti näytän. Me oli pitkään Oonan kanssa, oikeesti varmaan vuosi, etittiin meillä asuntoa. Me asuttiin aikaisemmin semmossa kerrostalo kolmiossa, joka oli siis kaikin puolin tosi hyvä, kunnes sit Oona myös alkoi kotoa käsin tekemään töitä. Alettiin katsoa isompaa taloa meille, yhteistä omaa. Se aikaisempi oli mun oma omistama ja Oona oli vaan vähän siellä niin kuin kylässä, niin nyt meillä on yhteinen oma. Mutta tämmönen löytyy. Heti kun tullaan sisälle, tästä avautuu olkkari. Tässä meillä oli yhtenä kriteerinä just, että se olisi niin kuin tosi avara, korkea, yläkerran, alakerran samaan tilaan. Me käytiin muutamaa kattoa, missä oli kaksikerroksinen, mutta se oli sillä, että se oli niin kuin suljettu ja se oli tosi matala katto. Tää luo semmoista hyvää avaruutta. Täällä on isot ikkunat. Täällä on tosi valosaa ja se oli niin kuin yksi semmoinen tosi tärkeä meille. Tää oli aluksi, kun me katsottiin myyntikuvia, mä olin vähän silleen, kun on puuta. Sitten kun me tultiin tänne paikan päälle kattoon, niin tää oli itse asiassa livenä tosi siisti. Saareke mahtuu tekemään hyvin ruokaa, me paljon tehdään ruokaa täällä. Tätä me otettiin 2 kuukautta. Me syötiin ekat 2 kuukautta lattialla täällä, kun me asuttiin. Tää on vähän samaa sävyä tuon keittiötasojen kanssa, eli puuta ja mustaa metallia. Nää oli iskusta tilattu, siellä oli hyvä kamppis, niin oli tuolit ja pöydät samassa. Olkkarin sohva, siinä oli kans 2 kuukauden toimitus, sitä odotettiin pitkään. Meillä oli ilmapatja tässä lattialla, missä istuttiin sit kattomasti olkkariin, mutta tää oli iskusta jo kans Pohjanmaan sohva. Mukava, kiva, tämmönen vaalea freesi ja sit se oli suht siro tai luo semmosen siron niinku kato. Kun tässä on tämmöstä ohuet tämmöstä, nää on semmoset isot muhkeet, tää on vähän niinku semmonen siro. Alakerran vessa on vähän niinku mun vessa. Tähän me itse asiassa tilattiin isompi peili. Tässä oli alunperin semmonen tosi pieni ja sitten oli vaan tyhjää seinää. Niin tähän sitten teetettiin vähän isompi, niin se täyttää koko seinän. Tää on, me kutsutaan tätä Harry Potter huoneeksi, kun tää on vähän niinku portaikon alla. Mut tää on siis mallia hyvinkin chaos. Eli siitä ei sen enempää. Tässä meillä on mun toimisto. Täällä oikeastaan maalattiin seinät tummaksi. Sitten tosi kiva tämmönen, tässä on koko lattiamatto. Se oli semmonen, mitä mä oon nähnyt vaan kuvissa. Mä ajattelin, että se voisi olla tosi cool. Tuo semmoista vähän kotoisaa tunnelmaa tänne. Sitten me pudotettiin kattoa pikkusen alaspäin. Saatiin tonne semmoset pienet ledit ja spottivalot ja sitten tähän semmoista akustiikkapaneelia, koska no tää vieläkin vähän kaikuu, mutta toi vähän syöstä ääntä, matto vähän syöstä ääntä, mutta en selkeästi tarvii vielä jotain lisää, mutta kaikki aikanaan.
yläkerrassa. Me vähän haluttiin silleen, että Oona on toisessa päässä taloa ja mä oon toisessa päässä, niin molemmat voi puhua duunissa ihan rauhassa ja me puhutaan päällekkäin. Tää on ihan sun näköinen huone. Tää on tosi oikeesti sepä. Niin sulla on hieno huone. Tää on vähän keskellä. Oonan huoneen vieressä meillä on sitten, tai hänellä on hänen oma vessa. Tää on tämmönen pikkulampallinen, tänne tilattiin myös vähän isompi peili. Tässä oli sama homma, mä en tiedä miksi. Hän laitit tosi semmonen pikku peili tohon ja sit ihan tyhjää seinää. Tähän sitten tilattiin isompi peili ja siinä on sitten vielä kirkkaat valot ja Oonalla on sitten omat meikkivalot. Ihan täällä sitten aamuisin meikkailee tällä pallilla tässä. Sitten meillä on vastapäätä löytyy vierashuone. Tää on vielä, no, kuten näette, niin hyvin vaiheessa, mutta suunnitelmissa on, tänne tulee vuodesohva, eli jos tulee joskus vieraita, esimerkiksi Oonan porukata sun Jyväskylässä, ne haluaa tänne tulee pääsee yöksi, tai Oonan kaverit Jyväskylässä pääsee yöksi. Varmaan jotain vähän telkkaria, vähän lipastoa, säilytystilaa, niin joo. Tässä meillä on meidän makuuhuone. Tää nyt ei oikeastaan mitään muuta kuin sänky, peilikaapit. Me ei olla vielä saatu tänne kattovaloa hommattua. Tähän mietittiin joku pieni semmonen kattotuuletin, niin täällä on aika lämmin yläkerrassa vielä. Mutta siinä on meidän makuuhuone. Sitten täällä yläkerran päädyssä meillä löytyy vähän kodinhoitohuonetta. Täällä pystyy tekemään pyykkää sitten vähän kotihommia. Täällä kuten näkyy on vähän pensseliä, kun mä oon maalannut ulkona ja näin. Tää on vähän niin kuin meidän pääsuihku. Se alakerran suihku on ehkä vierassuihku ja sitten meillä on täällä sauna. Mut se oli yksi kriteeri myös täällä, että löytyy oma sauna. Se oli edellisessä kämpässä, niin mulla oli silloin vaihtoehtona joko parveke tai sauna. Silloin mä valitsin parvekkeen, mutta nyt tänne saatiin ihan oma sauna, niin täällä on sitten kiva löylytellä. Saunan vieressä me löytyy tässä parveke. Tähän tilattiin lasitukset. Puuttuu vielä parvekekalusta, että ne tulee sitten joskus, mutta parveke. Meillä on takapiolla tämmönen pieni nurmikkoplantti ja Oona on tänne kasvattanut tämmösiä hienoja pieniä kasveja, mitkä mä saan itseasiassa synttärilahjaksi Oonan porukalta, niin tästä tulee ihan kiva. Tässä sit aikanaan vielä kasvaa semmoista pusikkoa meidän pihan ympärillä, se vähän rajaa ja luo semmoista omaa privacy. Löytyy tämmönen kiva pieni terassiplantti, tässä on oikeesti tosi kiva viettää kesäiltaa. Meillä on grilliä, sitten vähän terassikalusteita ja tähän mahtuu sitten muutama kaverikin tarvittaessa istumaan. Nytten te olette nähnyt vähän miltä meidän koti näyttää. Tänne on vielä paljon pientä tulossa. Pieni asunnonesittely teille. Nytten me lähdetään varmaan Kristofferin kanssa nyt sisälle syömään. Palataan heti ensi viikon videossa. Varmaan seuraavana luvassa jotain ihan sitten taas täysin muuta. Laittakaa kommentteihin ehdotuksia, jos te jotain videotoiveita, mitä haluaisitte nähdä. Laittakaa kanava tilaukseen ja me nähdään heti seuraavan videon parissa.